Moi, mä oon Kata ja tervetuloa Kolmas silmä -podcastiin. Moi, me on Minja. Tervetuloa Savonnoidan podcastiin. Heippa, täällä Kupari ja tervetuloa Kettunoita -podcastiin. Me eletään jo mediumismi jaksoa 3. Ja koska kysymyksiä jäi vielä hirveä kasa ja varmaan tulee lisäänkin, niin kuka tietää, montako näitä nyt tulee. Mutta hypätään saman tien kysymyksiin kiinni. Eli tosiaan kyseessä on mediumismi 3. Tästä löytyy myös jaksot mediumismi 2 ja sitten se ihan ensimmäinen. Kannattaa kuunnella vaikka järjestyksessä kaikki tai ihan missä järjestyksessä haluat, mutta ihan miten sulle sopii. Eli nyt käydään kiinni kysymyksiin. Ja tässä oli tällainen kysymys, että onko jonkinlainen energioihin yhdistäytymisrituaali tai energeettinen kaava, kun yhdistyt luettavan ihmisen energioihin? Ihan mielenkiintoinen kysymys. Mitä sanoo Kupari? Itselläni on yleensäkin vähän tämmöisistä niin kuin rituaaleista tai rituaalimagiasta vähän ehkä semmoiset niin kuin ristiriitaiset fiilikset. Eli itselle ei ole luontaista tavallaan tehdä jotain tiettyjä rituaaleja ennen esimerkiksi ennen medioistuntoa. Tai no en mä, lasketaanko se rituaaleiksi, jos niin kuin valmistelee sen paikan, että varmistaa, että on siistiä ja että asiakkaalla on vettä ja nenäliinoja. Ja ehkä sen voi laskea omanlaiseksi rituaaliksi. Että semmoista nyt totta kai, mutta se nyt vähän kuuluu siihen asiakaspalveluunkin. Ja totta kai kyllähän mä, no semmoinen rituaali ehkä, että kyllä mä niin kuin meditoin, mä hiljennyn ja tavallaan vähän virittäydyn jo siihen tunnelmaan silleen alustavasti. Mutta ei oikeastaan sen kummempaa. Miten Savonnoita? No eipä mullakaan silleen hirveän mitään isoja rituaaleja siinä ole, että tärkein mulle on just se tavallaan, että mulla on itselläni sellainen hyvä olo ja että mä oon tavallaan valmis siihen niin kuin istuntoon. Ja just niin kuin Kuparikin tuossa sanoi, että sellainen niin kuin pieni hiljentyminen ja rauhoittuminen ja tavallaan henkinen valmistautuminen siihen, jos nyt näin voi sanoa. Joo, sama. Hashtag sama. Eli mä en siis en varsinaisesti niin kuin valmistaudu. Yleensä kun multa kysytään jotain kanavointijuttuja, niin se tulee silleen, että voitko katsoa mulle vaan, se tulee niin kuin aivan siis niin kuin yhtäkkiä. Ja sitten mulla ei ole ikinä mitään, että me saatetaan kävellä jossain ostoskeskuksessa ja mun pitää tehdä se niin kuin siinä paikassa niin kuin samalla, kun mä kävelen. Ja niin kuin tällaista näin. Mä oon silleen, no venää, niin kuin, no katsotaan, mun pitää niin kuin päästä silleen semmoiseen mielentilaan. Niin kuin, että ei sitä, niin kuin, että tosi harvalla on niin kuin ymmärrys siitä, että mitä se niin kuin kanavointi on. Että se ei ole vaan silleen, että mä vaan niin kuin avaan joku kaapin mun niin kuin pään sisältä, mistä mä otan niin kuin, hiivaa, sokeria, tästä saadaan aikaan kanavointi, että mä niin alan leipoa siellä saman tien jotain, niin kuin, että se vaatii kuitenkin niin kuin semmoista tietynlaista mielentilaa, ja mulle tämä mielentila on semmoinen, että mä saan niin kuin mun pään tyhjäksi, niin kuin, että mä saan niin kuin rauhoitettua itteni. Mä saan heitettyä kaikki niin kuin roskat sieltä hetkeksi niin kuin sivummalle, että mulla ei ole sellaisia häiriöntekijöitä. Ja mitä enemmän mä saan koomata, niin sitä parempi. Ehdottomasti. Kyllähän se on vähän semmoinen omanlaisensa urheilusuoritus tietyllä lailla, että kyllä se niin kuin urheilijatkin valmistautuu siihen omaan suorituksensa. Tietysti medioistunto ei saisi olla suoritus, mutta siis se niin kuin tuntuu myös vähän samankaltaiselta, koska sä kuitenkin joudut keskittymään koko sen tilanteen läpi aika intensiivisestikin välillä, ja sä huomioit sitä asiakasta ja huomioit niin kuin mitä sun omassa kehossa tapahtuu, että niinku, et siinä tapahtuu hirveän monia asioita kuitenkin yhtä aikaa. Et kyllä se on hyvä sitten tavallaan valmistautua siihen ja sitten taas istunnon lopuksi niin taas sitten niinku palautua siitä istunnosta. Joo, kyllä. Se on silleen rankkaa puuhaa, mutta yleensä tosiaan niin, jos mä koen, että mä tarvin niinku suojausta tai tasoittaa
auraa tai energioita tai mitä tahansa, niin mä teen yleensä tällaiset jutut niin kuin eka. Mutta yleensä mä teen tätä niin kuin säännöllisesti niin kuin muutenkin, että tavallaan että se on niin kuin koko aika sellaista niin kuin pientä suojausta siinä. Ja samoin mun kodissa on jatkuvasti niin kuin suojaukset päällä myös. Että tavallaan että mun ei niin kuin välttämättä tarvitse niin kuin erikseen valmistautua. Mutta joo. No joskus mä tarvin tilaa siihen sillä lailla, että mä oon tosi fyysinen niin kuin energiakäsittelijä niin kuin muutenkin, niin kun mä kanavoin, niin mä haluan joskus, niin kuin, kun mä teen sitä keholla tosi paljon, niin mä, jotta mä saan niin kuin hyvän yhteyden johonkin henkeen, niin mä saatan tarvita, että mun pitää pystyä niin kuin nousemaan vaikka seisoon, jos mä niin kuin isken niin kuin jalat sille yksi kerrallaan maahan, niin mä astun tavallaan sen hengen jalkoihin tai kenkiin niin sanotusti. Ja sitten mä alan sitä kautta niin kuin silleen, että mun on pakko niin kuin tavallaan päästä irti omasta mielestä ja sitten mä niin kuin astun. Samalla tavalla kuin henki voi astua minuun, niin minä voin astua henkeen. Tavallaan se on semmoinen niin kuin soljuva trade off, mitä se on, niin kuin mä ajattelen. Silleen, niin mä joskus kehollisesti liikun, ja sitten mä saatan liikkua myös ulos siitä, mitä mä teen. Että mä tarviin joskus tilaa sellaiseen, mutta en aina, riippuu aina tosi paljon. Joskus mä vaan voin makoilla ja jotain. Mutta kanavointihan ei sinänsä, siis helpoin tapa ottaa yhteyttä on se, kun sä teet jotain muuta. Esimerkiksi kun sä saat niin kun sun aivot semmoiselle tietynlaiselle taajuudelle, että et sä et ole keskittynyt mihinkään niin kuin muuhun, niin joillekin se on helppo, jos vaikka just tiskaa tai imuroi tai mulla, kun mä stomppaan itteni hengen jalkoihin kenkin, niin se voi olla se mun tarve liikkua myös sitä, että mä saan sillä tavalla niin kuin mun aivoja rauhallisemmaksi. Kuka kyllä tietää? Okei. Okay. Sitten tässä oli kysymys, että ovatko henkioppaat yleensä mukana, kun kanavoidaan tai aistitaan muita henkiä? Eli toisin sanoen henkioppaiden rooli kiinnostaa. Mitäs Kupari? No multa löytyy YouTube-video tästä aiheesta, semmoinen kuin henkioppaiden lajit. Että siitä nyt voi omalta osaltaan saada näkökulmaa ihan hyvin. Mä yritän tässä nyt kiteyttää. Tämähän on yleensäkin, kun puhutaan mediumismista ja tämmöisistä henkisistä asioista, niin mehän ollaan vähän harmaalla alueella, eli näitä ei pysty tieteellisesti todistamaan, mutta ei toisaalta kyllä sitten kumoamaankaan. Ja nämä hyvin pitkälti on tämmöisiä kokemuksiin pohjautuvia ja mielipideasioita aika pitkälti. Ja esimerkiksi se video, mikä mä oon tehnyt, niin se oli tämän Ted Andrewsin. Mä en nyt taas muista sen kirjan nimen, muistaaksä avon noita? How to meet and work with spirit guides. Juuri näin. Nice. Kiitos. Me ollaan siis puhuttu tästä keskenään. Kävelevä kirjasto Minja. Mulla on niin huono nimi muisti, mä en nyt taas. En muistanut. Mä en viime jaksossa muistanut oman uuden podcastini nimeä, niin se kertoo tästä mun nimimuistista. Mutta kuitenkin. Eli Ted Andrews tässä kirjassaan on kuvaillut tosi hyvin, että on olemassa erilaisia henkioppaita, ja henkioppailla voi myös olla erilaisia tehtäviä tai rooleja. Esimerkiksi meidän läheiset voi olla juuri tämmöisiä, ketkä tuo viestejä, tai sitten voi olla erikseen henkiopas, joka on tämmöinen viestien toimittaja. Esimerkiksi jos sä näet jonkun eläimen jossakin, vaikka voimaeläimen, se voi olla omanlaisensa viesti, minkä sinun läheisesi on lähettänyt sinulle tiettyyn hetkeen, tiettyä tarkoitusta varten. Voi olla henkilääkäreitä, voi olla ilontuojia, portinvartijoita, mitkä sitten vähän varmistaa omalta osaltaan, että linjoille ja median lähelle ei pääse haitalliset tyypit. Olen itse kohdannut myös vähän tämmöisiä niin kuin portsareita, eli he on sitten saattanut ihan saattaa paikalta pois haitallisesti käyttäytyneen hengen ja vienyt hänet sitten
parempaan paikkaan oikeaan osoitteeseen, missä sitten hän on saanut apua. Eli kyllä mä koen, että tässä Ted Andrewsin tarjoamassa näkökulmassa on perää. Mä oon itse myös kohdannut monen kaltaisia henkiä ja henkioppaita ja työskennellyt heidän kanssaan. Ja tietysti ei ehkä kannata liikaa lokeroida, mutta tietyissä tilanteissa lokerointi voi joskus vähän selkeyttää, että tässäkin tapauksessa hahmottaa ehkä paremmin sen, että tosiaan on erilaisia ja on jumalolentoja. Ja istunnoissani kyllä mä koen, että mulla on oma henkitiimini, henkijoukkoni mukana auttamassa sitten siinä tilanteessa sekä minua että sitä henkeä, kenen viestiä välitetään, mutta sitten myös sitä asiakasta. Joo. Mites Minja? No, tuossa tuli taas tosi paljon asiaa kupakin. Sori, mä tyhjensin. Mäkin olin vaan silleen drawing blank. Onko mulla enää mitään sanottavaa? Hashtag sama. Mut siis kyllä mä koen, että siinä on niin kuin, että siinä on muitakin läsnä siinä tilanteessa. Että se vähän riippuu tilanteesta ja oikeastaan siitäkin, että tarpeesta. Mutta mä en oikeastaan edes kauheasti kiinnitä huomiota muihin kuin siihen henkeen, jonka viestiä mä sitten yritän sieltä saada tavallaan käännettyä jollain tavalla järkeväksi puheeksi sille asiakkaalle. Niin. Joo. No, mä oon aina ollut vähän niin kuin tavallaan huono kommunikoimaan omien henkioppaiden kanssa, johtuen siitä, että mun henkioppaat on yleensä siis vain ollut eläinhahmoisia aina niin kauan kuin mä muistan, niin näin on ollut. Mutta onnekseni mun henkioppas, mikä mulla oli ihan lapsesta saakka, semmoinen kanahaukka, niin se on aika kipakka. Se on hyvin semmoinen suojeleva, että kyllä mä niin kuin aina koen, että jos jotain niin kuin menisi vikaan, niin kyllä se yleensä tulee nokkimaan aina silmät päästä sieltä hyvinkin omista kulmasta. Kviis, kviis, kviis! Sitten se tulee se flap, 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 ja sitten niin kuin sulat lentää ja en tiedä, pahoja asioita tapahtuu. Ja että se on niin kuin semmoinen hyvin suojeleva kyllä, mutta en mä niin kuin yleensä ajattele sitä silloin, kun mä kanavoin muita henkiä. Mä vaan kanavoin tavallaan niitä henkiä ja joskus kun mä niin kuin täppään kiinni johonkin tyyppiin sille, mä rupean kanavoimaan hänelle, niin siis mä saatan niin kuin nähdä, että hänellä on vaikka koko huone täynnä niin kuin jotain hänen sukulaisia tai jotain tämmöisiä hänelle tärkeitä henkiolentoja. Niin. Sitten tavallaan siihen niin kuin muodostui jo vähän jonoa, sitten sieltä saatetaan tulla sille yksi kerrallaan niin kuin silleen näyttämään vaikka jotain esinettä silleen, että meillä oli tällainen silloin, kun mä olin pieni, ja sitten se lähtee siitä, ja sitten seuraava tulee siitä, tekee jonkun sellaisen niin kuin tervehdyksen ja haluaa niin kuin näyttää, että hän on myös täällä. Niin. Sitten tavallaan mulla menee niin paljon tuommoisissa tilanteissa varsinkin, niin sitä keskittymistä niin kuin siihen, että mä niin kuin katon ja kuvailen sitä kaikkea, niin mä en välttämättä niin kuin aisti silleen niin kuin omia oppaita siinä, mutta mä tiedän kyllä, että jotkut kanavoi niin kuin pelkästään henkioppaiden kautta, mikä on niin kuin silleen erikoista, mutta mä itse en tee tätä, niin en osaa siitä silleen henkilökohtaisesti kertoa sen enempää. Anteeksi, mun pitää hetkeksi poistua tästä, kun mun kissa tuli tähän mun syliin, niin mä käyn laittaa sen tuonne toiseen huoneeseen. Miten sä voit liikkua, jos sulla on kissa sylissä? Sä tiedät, että silloin sä oot niinku loppupäivän siinä. No niin, mä tiedän, mutta se yrittää syödä tätä mun mikkiä välillä, niin mä käyn viemässä sen tuonne. Sillä oli asiaa. Sillä olisi ollut painava sananen. Niin, mehän ei tiedetä esimerkiksi sitä, että miten eläimet saattaa kokea henget tai
miten eläimet saattaa työskennellä henkien kanssa. Että kyllä ainakin itsestä välillä tuntuu, että meidän kissaherra saattaa ajaa takaa jopa jotain henkiä, mitä saattaa olla lähellä. Mä luulen, että meidän kissa ainakin ajaa takaa jotain näkymättömyyksiä tosi paljon. Ehkä sekin kanavoi henkiä, tai sitten se on muuten vaan vähän vallaton kaveri. Joo, nyt mä sain sen tonne toiseen huoneeseen ruokansa lähelle. Niin. Sulla oli entiteetti sun aurassa hetken ajan. Selkeästi oli. Se tuli ajamaan sitä pois. Kyllä. Sä sait just kissapuhdistuksen. Mm. Okei. Okay. No tulipas nyt tämmöisestä kissapuhdistuksesta hyvä aasinsilta tähän yhteen kysymykseen. Niin kuin, meneekö jokin asia yli hilseen? Onko jokin suuntaus sellainen, mitä et allekirjoita tai huuhaata mielessäsi? Onko jotain niin kuin mediumismiin tai selvänäköisyyteen liittyviä juttuja, mistä te olette vähän silleen sitä mieltä, että tämä on kyllä aivan siis huuhaata? Tosi hullua sanoa näin, koska me ollaan yli medioita. Me puhutaan niitä, mikä on huuhaata. Mutta niin kuin, mikä on huuhaata teidän mielestä? Onko jotain semmoisia juttuja, että mitkä tulee niin kuin mieleen? Haluaisitko vaikka savonnoita aloittaa? No tuota. Täytyy ihan miettiä. Tämä tuli niin äkkiä tämä kysymys. Jos haluat miettimisaikaa, mä voin kyllä vastaa tässä. Okei. Vastaa ihmeessä, mun täytyy vähän prosessoida tätä. Joo. Mä en muista missä videossa se on. Olisiko se ollut mediaalinen taso 3, missä on itse puhunut medioista. Niin erityisesti silloin, olisiko se ollut 1800-luvulla mahdollisesti, ellen nyt muista väärin. Mutta tuli ihan tämmöinen meidänkin kissan, että alkoi mourua täällä. No niin, hei, nyt ne alkaa kanavoimaan. Kaikki kissat aktivoituu. Kyllä. No, mutta kuitenkin hetkinen, 1800-luvulla about, niin tuli tämmöinen oikein niin kuin spiritualismin ja spiritismin oikein niin kuin trendiaalto. Ja silloin alkoi myös niin kuin ilmaantua erilaisia medioita ensimmäisen kerran. Ja medioista tai mediumismista tuli ihan niin kuin ensimmäistä kertaa semmoinen ammatti niin sanotusti, ja se alkoi jalostumaan ja alkoi syntyä spiritualistisia seuroja sun muita. Niin sitten alkoi olla myös näitä henkikuvia tai pyöriviä lentäviä pöytiä. Niin mä itse koen, että kun puhutaan tämmöisestä niin sanotusta fysikaalisesta mediumismista, kun on väitetty, että medio itse tuottaisi ektoplasmaa, eli istunnossa hän menee tämmöiseen syvään transsiin, ja että hänen suusta ja kaikista aukoista tulee sitten tätä ektoplasmaa, ja siinä ektoplasmassa voi sitten fyysisesti nähdä tämän hengen, joka niin kuin kanavoituu ja tulee puhumaan siihen tilanteeseen, niin tämmöinen fysikaalinen mediumismi, niin se on niinku itselle sen verran vaikea pala purtavaksi ja nieltäväksi, että sen suhteen mä oon kyllä melko kriittinen. Ja sitten kun tiedetään, että silloin kun tämä villitys oli suosiossa oikein kunnolla, niin silloin ilmaantui myös paljon huijareita. Keksittiin kaiken maailman silmänkääntötemppuja ja vipuja ja mitä kaikkea siellä on ollut historiassa, jotain pumpulia on tungettu suuhun just ennen valokuvan ottamista ja sitten jälkikäteen, kun on teetetty, niin kattokaa, sen suusta tulee jotain. Et tämmöinen niinku fysikaalinen mediumismi ja ektoplasman tuottaminen, se menee mulla kyllä vähän yli hilseen suoraan sanoen. Mua on aina kiehtonut toi ihan niinku valtavan paljon. Mä oon aina halunnut niinku silleen nähdä ja siis halunnut todistaa tämän, koska siis mä en ole ikinä pystynyt ymmärtämään tuota ektoplasma-juttua myöskään. Siis toi on niin kiehtova. Siis mä uskon, että se on huijausta, mutta samanaikaisesti mä sille jotenkin toivon sisällä, että se ei olisi. Mä haluaisin, että se olisi totta. Joo, toi oli kyllä tosi hyvä pointti, minkä toit esille. Että kyllä se mullakin on vähän silleen niin kuin, mutta niin, mä en ole koskaan törmännyt sellaiseen. Mä en itse ole kokenut sellaista,
niin tosi, tosi vaikea niin kuin, silleen tavallaan ymmärtää vähän niin kuin sitä syytä siihen, että minkä takia pitäisi olla sellainen tosi, tosi niin kuin tavallaan monimutkainen ja aika rankkakin prosessi, että se joku henki saa jonkun viestinsä tuotua. Niin kuin sen voi tehdä niin paljon helpomminkin. Niin. Et se on se kautta. Niin, mutta silleen, että se on lähinnä mulla se, mikä mua mietityttää siinä, että niinku, et onko se oikeasti sit niinku totta? Voiko sellaista olla? En sano, että. Niin, oishan se nyt siistiä, jos olisi. Mutta ois ihan hitosti. Mullakin on pieni niinku sellainen varaus sitä kohtaan kyllä. Niin. Vaikea uskoa sitä kyllä. Niin ja tietysti niin kuin kyllä, se on ollut tavallaan näitä varhaisimpia. Niin kuin uijalautakin tuli silloin, että on niin kuin etitty niitä sopivia ja toimivimpia keinoja tavallaan siihen mediumismiin. Ja ainakin itse koulutuksissa aikoinaan puhuttiin näistä, niin tavallaan kun ne niin kuin jalostuu ne työvälineet ja menetelmät ja ihmiset myös niin kuin sukupolvi sukupolvelta kehittyy, ja tulee niin kuin valistuneemmiksi ja tietoisemmiksi tai vastaanottavimmiksi, niin silloin nämä tämän tyyppiset asiat on myös niin kuin jäänyt sen oman aikakautensa jutuksi. Jep, siis ainoa tapa, miten mulla on tullut ektoplasmaa, niin varmaan yöllä nukkuessa tyynyllä on semmoinen pieni semmoinen täplä, mutta se voi olla kyllä kuollaan. Ehkä jokainen aina silloin tällöin tuottaa jotain ektoplasmaa. Koska siis hengethän ottaa unissa yhteyttä, niin voisiko se olla? Niin. Mutta tämä kyllä itse asiassa muuta kysyttiin yhdessä, tai taisi olla jonkun podcastin kommentti, mikä oli YouTubeen tullut, niin kysyttiin, että jos läheinen on tullut unessa, niin onko se vaan unta, vai onko oikeasti voinut olla? Ja kyllä mä itse uskon, että unessa, kun me ollaan niin paljon tavallaan alitajunta on enemmän auki ja me ollaan eri lailla vastaanottavaisimpia, niin kyllä mä koen, että läheiset voi ihan hyvin lähestyä meitä unen kautta. Joo, samaa mieltä. Kyllä. Mutta mä en usko myös, että tavallaan, että joka kerta kun näkee jonkun vaikka just jotain isovanhempia tai tällaisia unissa, niin mä en usko, että se välttämättä aina on niin kuin visiitti, vaan että se voi niin kuin olla myös semmoista, että on vaan ikävöi, koska mä näen unissa myös paljon muita juttuja. Mä voin nähdä vaikka Snickers-patukasta unta, ja se ei niin kuin todennäköisesti tule niin kuin tervehtymään mua mun unessa. Mutta sitten tavallaan, että jos se tuntuu hyvältä ja haluaa uskoa, että se oli näin, niin en mä näe siinä mitään niin kuin haittaa, ellei siitä tule jotain tyyliä, että siihen, niin kuin unessa se henki niin kuin kertoo, kehottaa sua tekemään jotain asioita, mitkä on sulle tai sun läheisille haitallisia, niin sitten tavallaan mitä väliä, jos sä uskot siihen, että sua, joku on vieraillut sua, että jos se parantaa sun oloa ja mielialaa. Ja kuitenkin mä itse uskon, että se on mahdollista, ja kyllä mullakin monesti isovanhemmat on unissa käynyt, että miksipä ei. Kyllä mä oon samaa mieltä, että ja kyllä se oikeastaan, niin kuin, että mä näen tosi paljon siis unia ja joskus henget kommunikoi mulle mun unien kautta ja ne unet tuntuu tosi erilaiselta. Ne ei ole samanlaisia, mikä joku mun perusuni, missä mä teen jotain omituisuuksia, mitä nyt unissa yleensä tehdään, niin ne unet on jotenkin, siinä on hyvin erilainen se tunnelma siinä unessa, kun se niin kuin henki kommunikoi sulle. Ja yleensä sä myös muistat ne tosi hyvin, kun sä heräät. Niin se tuntuu merkitykselliseltä niin kuin tosi silleen vahvasti. Mutta sitten toisaalta tälleen, myös skeptikkona, niin mä tiedän, että merkityksellisyyden tunnetta saa itse luotua aika nopeasti aina vaan mille tahansa asialle, mistä haluaa tavallaan saada vahvistusta itselleen, niin on helppo niin kuin tavallaan kokea, että se on merkityksellistä. Mutta kyllä. Silti uskon, että siis se unissa vierailu on mahdollista, että on mahdollista niin kuin sekä epäillä että uskoa samaan aikaan niin kuin ihan kaikesta.
myöskin mediumismissa. Mä monesti niin kuin, mä kanavoin ja sitten mietin, että onko mä vaan hullu. Siis niin kuin, että sellaista se on. Että mun mielestä on hyvä olla myös epäileväinen ja kyseenalaista itseä. Että ei ota niin kuin jokaista unessa nähtyä asiaa niin kuin faktana. Koska myös unet on myös unia. Että niissä tapahtuu kaikkea, niissä näkee kaikkea. Mä oon kerran pussannut karhua mun unessa ja mä olin silleen, miksi? Niinpä. Niin kuin mä tiedän. Mä en tiedä miksi. Niin kuin kaikenlaista tämmöistä tapahtuu ja mä en silleen varsinaisesti pidä niin kuin karhuista enkä varsinkaan halua pussata sellaista. Niin kuin. Mutta terve kriittisyys aina mukana ja vahva itsetuntemus, niin kuin viime jaksossakin vahvasti puhuttiin tästä, niin kyllä. Se on kaiken A ja O. Palaan tuohon huuhaa-juttuun vielä. Jäätiin niin kiinni tuohon ektoplasmaan, että ajauduttiin jo pidemmälle. Mutta tosiaan, niin mulla on siis yksi huuhaa-juttu, mikä ei mene yli hilseen, vaan mä tiedän tarkalleen, mitä se on. Ja mikä on mun mielestä huuhaata. Niin siis, mä tiedän, mä sarjen niin kuin 1001 sydäntä, kun mä sanon tämän, mutta mä en usko orbivalokuviin, niin kuin sori vaan. Mä oon harrastanut kuvausta sen verran paljon, että mä ymmärrän, miten pöly ja varjo ja ötököt ja kaikki valot käyttäytyy niin, että ne näkyy kamerassa niin kuin yliluonnollisina orbeina. Ja sitten just, että mä tiedän, että kun se pöly leijailee, niin se näyttää siltä, kun sä keulat niin kuin yhtä pölyhiukkasta, niin se on aivan kuin sillä olisi oma tahto. Niin mä en, ellei se orbi niin kuin näy siinä tavallaan paljon silmillä, niin kuin silleen, että tässä on nyt tällainen, niin mä uskon siihen, että kyseessä on luonnollinen alkuperä. Mutta mä tiedän, että moni vetää tästä kilarit, kun sanoo tälleen, että, ei, että orbi ei ole merkki hengestä. Mutta mä uskon kuitenkin myös siihen, että tosi monella asialla on niin kuin myös merkitys. Eli se, että jos siinä valokuvassa esimerkiksi on orbi, niin se orbi ei ole se henki, mutta se voi tarkoittaa sitä, että sulla on ollut henki siinä mukana, joka on lähettänyt sen pölyhiukkasen just oikeaan aikaan siihen eteen. Tai, no, miksi niin. En olisi lähettänyt pölyhiukkasen? En tiedä. Voin miettiä tätä. No siis ehkä sen takia, että se on joku asia, mikä näkyy siinä kamerassa. Ja se, jos se vaikka ihminen uskoo just tähän, niin sitten tavallaan se tulisi sitä kautta. No joo. Mutta en usko orbeihin, mutta siis tota kautta niin kuin ehkä se voisi olla jotenkin. Mutta se, että jos niin kuin, että vaikka kuvassa näkyy orbea tai videolla näkyy orbea, niin se ei tarkoita sitä, että vaikka ne orbit ei olisi totta, että siellä ei voisi olla myös henkiä siellä paikassa. Että totta kai voi olla myös henkiä, mutta mä vaan itse en usko siis orbikuvaukseen, koska tiedän liikaa siitä, miten kamera toimii. No mä voin kyllä lohduttaa, että myöskään itse minä en ole vakuuttunut näistä enkelipalloista ja orbeista, mutta vähän tämä, mitä sä tässä jo sanoitkin, että henget voi kuitenkin lähettää merkkejä itsestään, niin siihen mä kyllä uskon. En kyllä allekirjoita, että he näitä pölyhiukkasia lähettää. Myös tästä, että siellä on silleen, ja lähden matkaan, ne puhaltaa sen pölyhiukkasen ja sitten avataan vähän verhoa tuulahduksella, ja sitten se valo sieltä verhosta osui just siihen pölyhiukkaseen, mikä oli tarkoitus. Sitten Marja-Liisa katsoo sitä videoa, sille, isoäiti. Ja sitten sit tulee se onnen tunne, ja isoäiti on lähettänyt merkin puhaltamalla sen ja raottamalla verhoa just oikeaan kohtaan. Voihan se olla. En mä voi kumota tätä väitettä. Mutta en mä voi todistaakaan tätä. Hey, this is accurate science. Nyt puhutaan, let's talk science. Mutta mä uskon kyllä siihen, että meidän läheiset lähettää merkkejä meille ja ne voi olla symbolisessa muodossa tai ilmaantua vaikka juuri unenkin kautta, ehkä karhuna, joka haluaa läheisyyttä. Tai haluaa pusun minulta. Niin. Joo. Kyllä, mä oon kans aika samoilla linjoilla, että emme usko, että ne orbit on mitään niin kuin henkiä niissä kuvissa, että luultavasti siinä on kyse vain jostain oikeasti heijastuksesta, mutta niin, enhän minä voi sitä varmaksi tietää. Tämä on vaan se mun näkökulma tähän asiaan.
Joo. No niin, kata, sä et ole yksin. Ihanaa, kiitos tästä, koska mulla on aina tosi paha olo, kun mä aina kerron tästä, niin, koska mä en usko orbeihin, niin yleensä niin kuin, siis jengi alkaa jo kasaantua, niillä on niin kuin soihdut kädessä ja talikko toisessa, että lynkkaushetki on niin kuin lähellä. Nyt niin kuin, se on hengenlähtö lähellä, kun ei usko orbeihin. Ja toinen huuhaa juttu, mihin en usko, tai mistä en pidä, on se, että lähetetään jotain nettiin, jotain kuvia, missä on ihan pikselimassaa niin kuin mössöön ne kuvat, ja sitten tavallaan sieltä etsitään kasvoja tai hahmoja, koska tässä on kyseessä ilmiö nimeltä pareidolia, ja ihmiset on tyylistelmiä hengissä sen takia, koska meillä on kyky hahmottaa semmoisia hahmoja. Niin kuin, esimerkiksi jos me katsotaan pensaita, niin että me ollaan pystytty erottaa sieltä, että siellä on niin kuin toinen ihminen tai puuma, että me ei tyyliin jouduta sapelihammastiikerin syömäksi tai jotain, whatever. Mutta niin kuin, että se, että kun nähdään kasvot siellä ja täällä ja niin kuin näin kasvot tuolla, näin kasvot täällä, niin se, että näkee kasvot, ei tarkoita, että siellä on joku, vaan että sun aivoilla on kyky hahmottaa kasvojen muotoa sielläkin, missä niitä ei ole. Ja se on ihan normaali ihmiskyky. Esimerkiksi olette varmaan nähnyt semmoisen valokuvan niin kuin The Drunk Octopus Wants to Fight, ja siinä on niin kuin, siis ihan vaan semmoinen ripustuskoukku, missä on niin kuin ruuvinreijät, ja sitten siinä on ne, mistä aletaan pyyhkeet roikkuu, ja se näyttää just semmoiselta mustekalalta, mikä on nyrkin pystyssä. Kyllä. Meillä on just se tapa, niin kuin, että me hahmotetaan asioita, ja sitten tavallaan se, että koetaan merkityksellisenä se, että nähdään niitä kasvoja siellä pikselimössössä niissä kuvissa, niin kun se ei ole niin kuin merkityksellistä, mutta just se, että edelleenkin muistaa, että vaikka siellä näkyy niitä kasvoja ja vaikka ne kasvot ei olisikaan niitä henkiä, niin se ei tarkoita sitä, että läsnä ei ole voinut olla henkiä. Et mä en pidä myöskään siitä tavalla, että monesti tuomitaan sille, että jos et sä usko orbeihin, jos sä niin kuin kumoat nämä pareidolia jutut, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot täys skeptikko ja sä et usko mihinkään. Mutta siis please people, mä oon medium. niin. Mutta en usko myöskään tähän. Eli pareidolia ja sitten orbit on mulle semmoinen no turn off juttu. Ja jos joku tästä triggeröityy, niin voi pohtia sitä, että miksi triggeröityy. Niin. Ja sitten kuitenkin tässä on kyse siitä, että mihin asioihin niin kuin itselle on sellainen, mikä mun mielestä on huuhaata. Niin ne on nämä jutut. Ja flat earth on myös. Mutta jollain muulla voi olla joku muu juttu, joku muu voi olla eri mieltä siitä, mitä mä sanon, ja se on ihan ok. Oliko sulla vielä, Minja, jotain? Olitko sä prosessoinut tätä tarpeeksi? No, mä oon tässä prosessoinut koko ajan. Mä oon teidän kanssa samaa mieltä kyllä aika vahvasti noista, että mä oon sellainen ihminen, että mä tykkään hirveästi niin kuin järjellä selittää asioita. Ja silleen, että niinku, jos mä vaikka niinku näen mun jostain niinku silleen sivusilmällä, että joku hahmo liikkuu tuossa jossain mun läheisyydessä, niin ensimmäisenä mä ajattelen silleen, niinku, että okei, että onko se joku niinku varjo, mikä niinku jostain ikkunasta valo paistaa jotenkin, ja sitten menikö mun kissa jostain sieltä, ja tälleen, että mä tykkään aina ensimmäisenä etsiä sitä loogista, järkevää, hyvin tällaista niin kuin maallista selitystä asioille. Mutta niin, ei mulla ole oikein lisättävää tohon noihin teidän kommentteihin. Mä oon kanssa semmoinen järjellä selittäjä. Siis just yksi päivä mä kävelin tuossa käytävällä ja sitten tapahtui semmoinen mitä kaunein ihmeellinen valoilmiö, ihan siis semmoinen sekunnin murto-osa, niin mä olin silleen, että ei voi olla totta, että mitä täällä niinku tapahtuu. Ja jos olisin vähemmän epäilevä, ja niin mä olisin vaan ottanut tämän niin kuin jumalallisena merkkinä, mutta totuus oli se, että mulla oli siis mun ripsessä oli joku yksi semmoinen joku vaatekuitu tai joku tällainen näin, ja oli jäänyt mun ripseen niin kuin tonne jotenkin jumiin poikittain, ja sitten kun mä kävelin niin kuin lampun alta, niin se silleen just vain yhdessä tosi tietyssä kulmassa niin aiheutti semmoisen valon välähdyksen niin kuin koko mun silmään,
kun mun pää oli just tietyssä asennossa. Koska mä niin kuin jäin siihen kohtaan ja mä jäin niin kuin pyörittelemään ja katselemaan, mitä tämä tapahtuu. Ja sitten se oli se, että yhdessä kulmassa ainoastaan tuli semmoinen niin kuin värivaloilmiö niin kuin mun silmiin silleen, että mä näin jotain aivan uskomattomia asioita. Ja mä olin silleen, damn it, mä olisin halunnut, että se olisi ollut jotain muuta, mutta se oli valitettavasti varmaan jostain pieruverkkarista jäänyt joku. Valitettavasti oli sellainen juttu vaan. Mitäs muuta voisi olla huuhaata? Tuleeko mitään muita juttuja mieleen? No äkkiseltään se, että puhutaan tästä niin kuin synkronisiteetistä, eli tavallaan, joo, että puhut jostain asiasta ja sitten sä niin kuin heti samana päivänä törmäät siihen uudestaan ja koet sen vahvasti merkkinä tai sitten merkityksellisenä tai no, tämä tämmöinen niin kuin telepatia, se on vähän semmoinen, mä oon vähän niin kuin, en voi täysin niin kuin kumota sitä, koska mun no, on... Sä oon nähnyt, kun me Minjankaan ollaan juteltu, mehän on niin kuin tästä telepatia. Niin, sä oot itse todistanut sen. Miksi, mitä sä enää epäilet? Ei, mutta siis tämmöinen esimerkki, että kun sä ajattelet jotain ihmistä ja sitten se vaikka heti samana päivänä laittaa sulle viestin tai soittaa, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, mitä on vaikea tavallaan niin kuin kumota. Mutta sitten taas siihenkin on ilmeisesti niin kuin tieteen puolelta selitys, että se on just sattumaa tai yhteen sattumaa, mutta se on kyllä vähän semmoinen, se on käynyt niin usein itselle, että se on vähän semmoinen, niin kuin, mihin mä ehkä jopa uskon, että siinä on. Mm. Että jotain telepaattisia viestejä me ehkä pystytään kuitenkin lähettämään. Joo, mä uskon kanssa, koska mulla on tosi paljon siis ollut just tommosia samanlaisia, mutta mä en tiedä, onko se sitten telepatiaa vai olisiko se niinku selvänäköisyyttä silleen, niin, tai aistisuutta, että kumpi se niinku olisi. Mutta tarviiko niitä edes eritellä? Niin, että jos sä niinku tavallaan ajattelet jotain ihmistä, niin lähetäks sä sitten jotenkin telepaattisesti viestin itsestäsi sille ihmiselle, että hän alkaakin sit ajattelee ja sit soittaa tai... Mulla käy tosi usein yhden kaverin kanssa just tota, että mä en ajattele sitä lämmöllä ja sitten se laittaa mulle viesti. Mä oon sit, oh, mä just ajattelin sua, mä oon ihana. Sitten nähdään pian. Joo, sit me nähdään pian ja sit meillä on aina onnellista. meillä on sellainen niin kuin calling ja silleen me aina niin kutsutaan toisiamme niin kuin silleen jotenkin hengen tasolla, että sillä just niinku tulee semmoinen, mulla kasvaa semmoinen niinku paineen tunne niinku mun sisällä, niinku mun kaveri. Ja sitten sieltä tulee just se viesti ja sitten me ollaan niinku, että kyllä mä niinku uskon siihen tavallaan semmoiseen, että voi olla myös joku semmoinen energiatasolla lähetetty kutsu, että se ei välttämättä ole. Mutta kyllä synkronisiteetti, kun mä otan lausut on kaunista, niin on ihan mun mielestä olemassa oleva juttu, mutta ei ehkä ihan kaikki, mihin ajatellaan, että se olisi. Mm. Se on vähän semmoinen epävarma. Jep. Niin, ehkä vähän huuhaa juttui. Mitähän muita olisi sellaisia jotain älyttömyyksiä? Nyt ei kyllä tule äkkiseltään ehkä mieleen muita huuhaa hommia, mihin mä en uskois. Onko teillä mitään? Mäkin yritän miettiä tässä niin, koko ajan. Mä mietin. Tää oli niin kuitenkin no, on ihan hirveästi asioita. Mulla on ehkä yksi sellainen, tää nyt ei ole silleen huuhaa, mutta sellainen, niin kun, sellainen, mitä mä en täysin allekirjoita, että on sellaisia niin kuin, henkilöitä, jotka ajattelee, että kaikki ihmishenget on jollain tavalla niin kuin jumissa täällä ja että heidät pitää niin kuin lähettää valoon ja että tämä pätee ihan joka ikiseen henkeen. Mä en itse ole sitä mieltä. Joo, mä en ole myöskään. Joo, ei, mä en nyt siis niinku kuullut tämmöisestä aikaisemmin, mutta kuulostaa kyllä omaan korvaan aika oudolta, että kaikki pitäisi pelastaa ja lähettää valoon. Et eiköhän ihmiset osaa itsekin mennä. Niin. Mekin ajattelen silleen, niinku, että kyllä he varmasti, niinku, jos he on saanut sen vaikka viestinsä toimitettua tai
jos he vaikka on täällä suojelemassa jotain läheistään, sekin voi niin olla hyvin sitten mahdollista, niin kyllä he sitten lähtee, kun se heidän aika on. Että emme niinku koe, että se olisi mun tehtävä niinku lähettää ketään yhtään minnekään, ellei ne sitten halua. Niin se just, että jos he on avun tarpeessa, niin sitten totta kai autetaan, mutta kyllä mä itsekin enemmän kallistun siihen, että henget pitkälti pystyy itse kulkemaan eri tasojen välillä. Mutta sitten voi olla näitä tällaisia, ketkä sitten saattaa pelätä sitä eteenpäin menemistä, tai he ei pysty päästään irti tavallaan elämästä, tai he ei hyväksy sitä omaa kuolemaansa, tai se on voinut olla niin traumaattinen, että jää ikään kuin jumiin. Mulla oli tämmöinen kummituksiin liittyvä YouTube-video, missä mä vähän näitä eri syitä kävin läpi. Mä oon törmännyt yhteen semmoiseen henkeen, mikä koki, että hän ansaitsee olla siellä. Siis se oli, itse asiassa oli Suomen linnassa. Mä olin käymässä siellä. Ja sitten niin kun mä menin yhteen semmoiseen rakennukseen. Ja siellä niin kun mun rupesi pyörimään päästä silleen, niin kun, että voi, että pitihän se arvata, tänne minä olen jäänyt. Ihan ansaitsin kaiken, mitä minä olen tehnyt täällä. Minä ansaitsen täällä olla kyllä, että minä olen tehnyt kaiken ihan väärin. Ja se tavallaan, niin kun, että mulla pyörisi siellä päässä. Ja sitten mä niin kun katoin, niin se oli joku semmoinen joku vankila tai joku tämmöinen näin, mihin on niin kun, ihmiset kuolemaan tuomittu tai tämmöisiä, en mä muista, miten se meni, mutta joku tämmöinen, että siellä oli niinku vankeja niinku pidetty, ja sitten tavallaan, että et siellä oli joku semmoinen, mikä niinku koki, että hän on niinku ihan ansainnut kohtalonsa olla vankilassa. En muista, oliko se nyt kuolemaan tuomittu vai miten ne oli, mutta joku semmoinen vankila se nyt oli, että siellä oli vissiin sitten homehtunut. Ja sitten niin siellä kuulin tällaista. Ja sitten niin kuin koin just semmoista, että se henki on tavallaan niin kuin jumissa siellä, mutta se haluaa olla jumissa, koska se kokee niin kuin tavallaan semmoisen oman henkilökohtaisen kiirastulen, niin kuin, että se on siellä niin kuin kärsimässä omien tekojensa takia. Se oli tosi erikoista. Mä en ole koskaan niin kuin aikaisemmin törmännyt sellaiseen, ja mä en niin kuin yhtään jotenkin osannut odottaa. Ja se oli vielä tosi vahva se viesti, että se niin kuin halusi kertoa mulle siitä, että juu, täällä minä olen, että ihan olen ansainnut kaiken, mitä on tapahtunut, että ei, niin kuin se tavallaan ei edes katunut tai mitään vaan, tai ehkä vähän, mutta mutta sä varmaan annoit hänen olla rauhassa kuitenkin. Joo, en mä niin kuin lähtenyt puuttumaan siihen, kun se ei niin kuin pyytänyt apua tai mitään, se vaan niin kuin silleen, niin kuin halusi kertoa mulle, että hän on ansainnut olla täällä. Se on. Mä oon itse ollut semmoisessa tilanteessa, missä menin asiakkaan kotiin, ja tarkoitus oli välittää viestiä, mutta sitten havahduttiinkin siihen, että sinne asiakkaan kotiin oli sitten jotenkin ajautunut vähän tämmöinen kutsumaton vieras, ja hän ei olisi millään halunnut sieltä lähteä, että hän koki, että hänellä on asiakkaan kotona niin hirveän hyvät oltavat, mutta koska siitä oli haittaa sitten talon asukkaille, ja se tavallaan häiritsi heidän eloa siellä, ja tavallaan raskautti sitä ilmapiiriä ja oli univaikeuksia sun muita, niin tämmöisessä tilanteessa kyllä sitten ohjattiin eteenpäin. Kyllä. Joo, totta. Että tilannekohtaisia juttuja. Mulla on kans ehkä yksi semmoinen, mikä musta vähän niin kuin överi juttu, niin on se, että millainen paino on nykyään, painoarvo on niin kuin asioiden putsaamisella, jatkuvaa putsaamista. Niin kuin ihan sama, mitä sä tuot kotiin, niin kaikki pitää, have you cleansed it? Kaikki pitää niin kuin koko ajan olla putsaamassa. Ja sitten tavallaan kaikki asiat, mitä sulla on kotona, ja kotikin pitää putsata, ja sun pitää itsekin putsata niin kuin koko ajan. Kun mä kuitenkin silleen koen, että asioita ei tarvitse putsata, ellei siinä ole niin kuin jotain ekstraa, niin kuin mikä vaatii putsausta. Ja sitten tietenkin no ehkä itselle, kun on elävä olento, joka jatkuvasti ottaa vastaan eri tavalla kuin esimerkiksi silmälasikotelo, niin itse on ehkä järkevämpi putsata niin kuin vähän useammin. Mutta et tavallaan, että jos sulla on niin kuin kotona jotain juttuja, niin se on ihan ok tavallaan, että elämään kuuluu semmoinen energia, niin kuin energian kiertyminen silleen, että jos ei nyt jossain ole jotenkin tosi pahaenteisesti jotain semmoista, niin kuin kauhun vibaa, niin sitten, sitten ehkä semmoinen niin kuin putsaus. Tai sitten silloin tällöin, vaikka sapattien aikaa hyvä aina tehdä semmoinen kotiputsaus, kotisiivous. Kyllä.
Mutta niin kuin muuten niin kuin, musta on ihan järjetöntä, että koko ajan pitää olla putsaamassa. Ja siis mä voin kertoa teille, että mulla on aika monta tarot pakkaa ja mulla oli joitain tarot pakkoja, mitä mä en ole ikinä putsannut. Ai, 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 ai. Koska niin kuin silloin, kun tavallaan kortit, niin kuin mä sekoitan ne kortit, niin ne energiat tasoittuu monesti siinä, että kun mä tavallaan käyn. Ja se on oma tapansa niin kuin putsata myös kortit. Samalla kun sekoittaa ne, niin se tasoittaa sitä. Kopauttaminenkin on putsaamista, mutta ei niitä tarvitse niin kuin aina olla savuttaa niin kuin joka ikisen kortin noston jälkeen. Niin... Tai desifioida. Niin, desifioida. Niin. Että semmoinen niin kuin spirituaalinen hygienia on ehkä mennyt vähän överiksi. Niin kuin, et, mä mietin, että olisiko se vähän sama, niin kuin, kun, jos ajattelee niin kuin tälleen fyysisellä tasolla, niin kun desinfioidaan käsiä tosi paljon ja suojelutaan, ollaan suojeluttu nyt niin kuin, tosi paljon niin kuin viruksilta ja tälleen. Ja nyt kun ollaan lopetettu sitä käsien desinfiointia ja sitten maskien käyttöä tällaista, niin jengi saa flunssaa koko ajan, koska meidän vastustuskyky on niin kuin mennyt aivan siis. Yep. Paskaksi. Anteeksi, kakaksi. Ja sitten voisiko käydä sama juttu tässä näin, että kun spirituaalisesti desinfioi koko ajan kaikkea, niin voiko silloinkin mennä vastustuskykyä, en tiedä. Niin, no, kyllä mä niin, uskon, että en. Tavallaan jos sä oot vähän niin kuin överi tavallaan puhtaassa, niin eihän sulla ole sit sellaista, voisiko sanoa, että kosketusta niin kuin siihen henkiseen puoleen ja sellaisiin eri juttuihin siellä henkisellä puolella. Että vaikka onhan se putsaus niinku tärkeetä ja tosi hyvä juttu tehdä, mutta sitten sellainen, niinku, että ihan jatkuvasti ja kaikkea, niin se on ehkä vähän tarpeetonta mun mielestä. Ja joku niin. Jokapäiväinen putsaus tai tällainen jotenkin vähän overkill. Mm. Niin, kyllä se omaakin korvaa kuulostaa vähän oudolta. Ja sitten, no tietysti kun itselle nyt on niinku ihan riittänyt se, että on niinku mukava olla ja välillä putsaantuu suihkussa, niin kuin viime jaksossa oli puhetta. Niin. Että silloin kun on niinku itsellä hyvä olla, niin se riittää, että ei sitä tarvitse niinku lähteä niinku neuroottiseksi ja niinku sterilisoimaan niinku henkisellä tasollakin joka asia. Mun mielestä se oli hyvä neuvo, mitä Kata sanoi, että silloin kun tuntuu, että nyt vaikka joku kirpparilta ostettu koriste, että siinä on nyt huono vibe, niin sitten voi sitä putsata. Mutta jos sä ostat jostain vaikka tarot pakan ja avaat sen muovikääreistä, niin eihän, siis sehän on niin steriili ja neutraali jo itsessään, niin en mä nyt näe, että miksi sitä tarvitsisi siinä alkaa putsaa, kun sä otat sen sitten, tutustut siihen ja sitä kautta jo siirrät siihen sitten niinku omat energiat esimerkiksi. Ja muutenkin kodin energia tarttuu siihen, että mitä sulla on siellä kotona. Niin se on joskus hyvä asia. Mun kodissa on tosi hyvä energia. Täällä on ihana olla ja musta on ihana, jos niinku mun tämmönen omat, niin sanottu oman pierun haju, tarttuu niinku kaikkiin esille. Ektoplasmat. Niin kuin, että se on ehkä sellainen juttu. Anteeksi, mä sain jo tosi, tosi hauskoja mielikuvia. Joo, eipä kestä. Kiitos vaan. Ole hyvä. Mut joo, eli semmoinen överiputsaaminen on semmoinen, niin kuin, mitä mä en niin kuin itse niin kuin näe tarpeelliseksi. Ja sitten se on musta vähän semmoinen niin sanottu huuhaa juttu. Noi on semmoisia asioita, mitä opitaan niin kuin somesta, että kaikki pitää koko ajan putsata ja niin kuin tällaista. Että kuuvetta pitää tehdä ja kaikki pitää putsata. Ja sitten tavallaan ne on niin kuin se, että mihin se tavallaan semmoinen oma henkisyys niin kuin rakentuu. On tämmöiset niin kuin yksittäiset asiat, jotka on oppinut tyliin somen kautta. Ja sitten niinku niitä sit viljelee sen takia, koska ne on ne ainoat asiat, mitkä tietää ehkä. Ja ne on ne asiat, mistä saa kokea olevansa niinku henkisellä polulla. Mutta on paljon muutakin, että voi opiskella sit vähän niinku, muutakin juttua siihen lisäksi. Että ei tarvitse niinku koko ajan olla sit putsaamassa niinku kaikkea. Ja sitten just, miten voi tavallaan oppia tunnustelemaan niinku
esimerkiksi henkimaailman energioita, jos elää niin kuin steriilissä tilassa. Se on vähän niin kuin, että sä olisit jossain valkoisessa huoneessa, missä sä et koskaan näe ketään. Niin, jep, jos sä koko ajan poistat kotoa kaiken, niin miten sä, niin kuin, sä voit tehdä myös rauhan tavallaan kotona asuvien henkien kanssa. Sä voit puhua ääneen ja kertoa, niin kuin, että hei, että tämä on mun talo ja mä omistan tämän talon nykyään ja mä oon semmoinen ja tämmöinen tyyppi ja mä asun tämmöisen tyypin kanssa ja meillä on tämmöinen kissa. Ja sitten niin kuin, mun mielestä olisi kiva, että jos me voitaisiin asuttella yhdessä ja mun säännöt yhteisasumiselle on seuraavanlaiset ja sitten se kerrot tyyliin, että kanssani saa kommunikoida, mutta vain unien aikana niin, että en säikähdä. Ja vaikka silleen, että voimme asua täällä yhdessä, mutta ette voi aiheuttaa minulle haittaa, mutta minäkään en halua häiritä teitä. Ja jos kaikkea niin kuin, kerrot, niin kuin, että miten sä haluat niin teidän yhteiselämän sujuvan. Kyllä, ja toi on tosi tärkeä. Kyllä. Ja siis toikin kannattaa, niin kuin, et ei kannata nähdä niitä sun kotona olevia henkiä niin kuin negatiivisena asiana, koska... Niin automaattisesti. Niin. Jos ei ne näytä niin kuin mitään semmoista, niin se voi olla positiivinen kyllä asia. Kyllä, ja koska he myös niin kuin suojelee sua ja sun kotia. Että niinku he auttaa myös siinä niinku suojelupuolella, että niinku ei sinne sitten tuu mitään sellaisia negatiivisia henkiä hyvin helposti, koska siellä on se sun oma kotihenkitiimi, jotka niinku pitää sun puolia ja sun kodin puolia ja pitää ne energiat hyvänä sun kotona. Mm-hmm. Joo, ja tässä tuli mieleen, kun puhuttiin vasta vähän niinku kodin säännöistä, mutta... Tietysti viime jaksossa annettiin jo vähän vinkkejä, miten niin kuin aloittaa se oma mediumistinen polku, mutta silloin jäi kyllä, ei tullut mieleen, mutta nyt tuli mieleen tämä työsopimus. Että myös ihan siis henkien kanssa työskentelyyn voi laatia tämmöisen ihan oman työsopimuksen, missä on työehdot ja tavallaan just, että mikä on ok ja mikä ei ole. Että sähän niin kuin sitoudut, kun sä oot mediona, niin sä sitoudut tavallaan tekee oman osasi työstä. Kyllä. Sä voit vaatia myös sitten niin kuin henkien tasolta taas sitten, niin kuin mihin he sitoutuu. Mm. Todellakin. Ja voi vielä sanoa vaikka ääneen just ennen esimerkiksi istuntoa tai ennen kuin kanavoit tai mitä tahansa teetkin, niin voit just kertoa, niin kuin, että minkälaiselta hengeltä sä haluat vastaanottaa viestejä milläkin hetkellä ja millä tavalla. Sä voit itse sanella ne säännöt. Ja sitten tavallaan sä voit aina lopettaa sen kommunikaation siihen, että jos susta tuntuu, niin kuin, että asiat ei suju niin kuin sä haluat, niin sitten sä voit kohteliaasti niin kuin sanoa, että valitettavasti asiat eivät sujuneet tavalla, jolla pyysin asioiden sujuvan, joten päätän kommunikaation tähän. Mm. Olet rikkonut työsopimusta. Kyllä. Kyllä. Asianajani ottaa yhteyttä. Tai mun tapauksesta mun henkiopas Haukka tulee ottamaan yhteyttä. Repii silmät päästä. Sitten mun löytyy vaan niinku kotiovet löytyy yksi sulka silleen, niinku mission accomplished. Joo. Okei. No, meni aika lailla tähän huuhaa-juttuun tätä aikaa, mutta voi olla, että joudutaan tekemään myös mediumismi osa 4. Tämä ei niinku koskaan lopu nämä jaksot. Kuuntelijat, varautukaa. Kyllä, tämä tulee jatkumaan. Niin varmaan lopetellaan nyt tähän näin. Tämä jakso. Tältä erää. Niin. Ei me tästä saatu, kun mitäs monta, kun näitä tuli jotain 4 kappaletta kysymyksiä saatiin taas. Oliko niitä edes 4? Oli niitä vaati 4 avoita. Okay. 4-5. Eli tässä oli, että se yhdistäytymisrituaali tai energeettinen kaava, kun odotetaan yhteys energioihin. Sitten oli, onko henkioppaat mukana, eli henkioppaiden rooli. Ja sitten, että onko joku suuntaus, mitä ei allekirjoita. Ja siihen... Sitten tästä olikin paljon keskustelua ja sitten oli se, että henkien yhteyden ottaminen unien aikana oli myös yksi juttu. Mutta näistä olikin aivan niin paljon juttua, että nehän kuulkaas vei koko jakson. Kyllä. Mutta vielä riittää. Ei hätää. Ja voi aina lähettää lisäkysymyksiä, jos herää jotain kysymyksiä. Kyllä. Vastaillaan sitten sen mukaan, kun ehtii.
vaatii. Jos tulee jaksoja, ehkä tulee. Toivottavasti tulee. On ollut aika mukavaa. Kyllä. Ja eihän, tähän voi tulevaisuudessa laajentua vaikka mihin suuntaan. Nyt meillä on nyt ollut tätä mediumismia, mutta ajan myötä, tai ollaanhan me tietysti näissäkin jo vähän rönsytty, ollaan mainittu noituus ja selvä aistit ja telepatia ja ektoplasma ja näin. Kyllä. Mutta tulevaisuudessa voidaan käsitellä muitakin aiheita kuin pelkkää mediumismia. Kyllä, näin voi käydä, kuulkaa. Okei, no mutta tämä oli tällainen jakso tällä kertaa. Mä olen Kata ja juonan tosiaan Kolmas silmä -podcastia, joka löytyy Podbeanista ja Spotifysta tällä hetkellä. Ja Instagramissa olen nimellä @3eyepod, eli numero 3 EYEPOD. Ja mun seurassa on mukana tänään. Joo, eli Savonnoita, Minja täällä. Ja mullakin löytyy toi mun oma podcast, Savonnoita podcast. Ja mä löydyn Instagramista @savonnoita tuplaveellä ja sinne voipi sitten käydä vaikka laittelemassa kysymyksiä ja kommentteja näistä jaksoista ja käy ihmeessä kuuntelemassa muitakin noita mun podcast-jaksoja. Joo, ja sitten täällä oli vielä Kupari ja Kupari Kettu nimellä löytyy tuotantoa eri somekanavista ja lataan tämän jakson tosiaan omalle YouTube-kanavalle, niin siellä voi pyörähtää. Ja en ole muuten muistanut mainita, että minullahan on myös omat kotisivut, eli kannattaa pyörähtää kuparikettu.fi. Siellä näkee kaikki tapahtumat, missä esiinnyn tulevaisuudessa, tai voi käydä tsekkaa, missä olen jo ollut. Ja siellä on blogeja ja kaiken näköistä jännää. Joo. Tämä oli tässä. Seuraava jakso odotellessa. Hei, kiitos kaikille, että kuuntelitte. Ja kiitos teille, kun olitte mukana. Kiitos. Kiitos. Jälleen kerran. Moi moi.